Pogostan kyläradio. Suuri virhe tehtiin hallitusohjelman neuvotteluvaiheessa, kun tehtiin tämä suuri lehmän kauppa tämän maakuntauudistuksen ja sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistamisen osa. Edellisellä kaudella edettiin kumminkin askelittain Juha Rehula vetämänä oppositiosta, kun valmisteltiin pelkkää sotea. Ja siinä oli eväitä niin kuin lähteä eteenpäin, mutta sitten tietysti kun yhteiskunnallisesti vuosikymmeniin suurimpaa uudistusta tehdään, niin kyllähän se olisi pitänyt parlamentaarisesti valmistella ja kaikki olla mukaan. Silloin ehkä tulos olisi toinen kuin tällä hetkellä, mutta mukavaa kahtoa. Nyt hallituspuolueetkin hyvin paljon meidän suuntaan kahtoavat ja tuntuu tämä aluekunta-sote-malli periaatteessa se, mitä meillä täällä Pohjois-Karjalassa oleva, se, niin kuin se lähtökohta, millä lähettäisiin seuraavan hallituksen ansa. Sote pitää saada maaliin. Se on niin kuin kuntien kannalta, suomalaisen yhteiskunnan kannalta, talouden ja kuntien talouden kannalta se ykkösasia. Jos meillä 60-70% kuntien rahasta menee sosiaali- ja terveyspalveluihin, niin kyllä meidän se kestävä malli nyt sitten tulevaisuudessa tuottaa sosiaali- ja terveyspalvelut on pakko, niin kuin heti seuraavan hallituskauden alussa saada aikaiseksi. Siinä ei ole paljon vaihtoehtoja. Timo, ja sitten Hannille. Joo, jos miettii, että siinä meni pieleen, on tietysti siinä katosi vähän ihminen fokus. Tuli tämä maakuntahallinto, joka oli aivan turha elementti tähän kokonaisuuteen. Jos pitää puhua palveluista, sosiaali- ja terveyspalveluista, ei mistä maakuntahallinnosta. Tuli liian iso möykky ja maakuntahallinnon toimisi myös loppusuorallisesti perustuslaillisiin ongelmiin. Mutta mitä nyt pitäisi sitten tehdä, niin jatkaa sitä työtä, mitä tehdään täällä Pohjois-Karjalassa, esimerkiksi sivusoteissa on tehty, niin kehittää edelleen sivusoteja. Siltä pohjalta hakee ne mallit. Monessa muussa maakunnassa on myös menty vapaaehtoisen kuntayhtymän suuntaan. Tai on niin pohjalta viety näitä asioita eteenpäin. Ja minusta se on oikea tapa edelleenkin tehdä niin, että mennään ne palvelut ja ihmisen tarpeet. Tärkeintä on saada ihminen hoitoon silloin, kun ihminen hoitoa tarvitsee. Ei se ole hallintokysymys. Niin puheenjohtaja, ensinnäkin tässä sote-uudistuksessa iso virhe on siinä ollut meillä, että me tarvitsemme leveämmät hartiat, jotka hoitaa sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Pelkät kunnat ei enää riitä, se on fakta. Sen me tiedämme jo pelkästään tietohallinnon takia, että siihen pitää saada maakunnat mukaan. Se, mitä tässä veljet on todistanut, että mukaan maakunta on ongelma. Perustuslakivaliokunta on kaikissa lausunnossa todennut, että maakuntahallinto, siinä ei ole mitään perustuslaillista ongelmaa, ei mitään. Ymmärrän minä, että Timo Eloa hieman närästää tämä maakuntahallinnon tuleminen, koska tehän ette ole esittäneet kertaakaan vielä sitä, että purettaisiin tätä byrokratiaa. Demarien kuntamallihan lähtee siitä, että rakennettaisiin vielä yksi hallintoporras lisää. Ja se uudistus, mikä nyt oli kaatui, ikävä kyllä, lähti siitä, että koko tämä 400 eri hallintohimmeliä lopetetaan. Kaikki tulee maakuntahallinnon alle, niin kuin Ruotsissa on nämä maakäräjät toimii erittäin hyvin. Ja viimeisenä vaihtoehtona on sitten tietenkin se, että kun riittävä rahoitus on saavutettu, niin maakunta on riittävän vahva tekemään sen työ, jota yksittäinen kunta ei pysty tekemään. Ja sitten tähän maakuntaan olisi yhdistetty vielä ministeriöiden valtaa. Ymmärrän, että Jan Vapaavuori Helsingissä vastusti ankarasti, kun ministeriöstä olisi valtaa siirretty maakuntiin. Ymmärrän sen, että halutaan pitää teollisuushankkeet tiukasti ministeriöiden peukalon alla. Tällä hankkeella on saatu kaikki elinkeinopoliittiset tärkeät päätökset maakuntiin tulemaan. Eli ymmärrän tämän byrokratian purun vastustamisen, mutta sanokaa vielä, että mistä te rahat löydätte sen maksamisen. No niin, täytyy nyt muistuttaa kaikille, että sekä sote että maku-uudistus, molemmat kompuroi nimenomaan perustuslakiin. Näissä molemmissa hankkeissa oli perustuslaillisia ongelmia, ja ne ei oikeastaan tullut mitenkään tässä vasta loppumetreillä ilmi, vaan niitä asioita oli tuotu esille jo paljon aiemmin. Nyt jos miettii, mitä tässä on viime vuosina tapahtunut, niin tämä pelkkä sote tai keskustelu sotesta on maksanut yli 200 miljoonaa euroa meidän verorahoja. No, mitä saatiin aikaiseksi? Ei mitään. No mun mielestä oli tosi hyvä, että sote-uudistus kaatui, koska tämä nykyinen malli, mihin sisältyy tämä valinnanvapaus, niin oli aika lailla tehty ja rakennettu isojen yksityisten hoivajättien ehdoilla. Siis sellaisten firmojen, jotka ei maksa veroja Suomeen. Mun mielestä tämä on yksi iso ongelma. Tällaista pitää nimenomaan suitsia. Ja tuo tavoitteeksi pitäisi ottaa se alkuperäinen idea, että toimivat
sote-palvelut pääosin julkisina palveluina. Kuka ottaa seuraavan? Joo, tämä on erittäin hyvä, että nämä uudistukset meni nurin ja tämähän kertoo siitä, että joo, tässä lähdettiin siis pienellä enemmistöllä höykkäröimään ja onneksi ei tämmöisessä parlamentaarisessa järjestelmässä toimi. Ja toivotaan, että nyt on opittu. Uusi eduskunta varmasti ensimmäinen ja tärkein työ on lähtenyt valmistelemaan sotea. Hyviä pohjia on. Meillä on Suomessa loistava järjestelmä ollut tähän saakka, joka pohjautuu julkiseen toimintaan. Sitä voidaan täydentää palveluseteleillä, että me saadaan alalle pieniä oikeasti yksityisiä toimijoita, ei kansainvälisiä konserneja, veroparatiisiyhtiöitä. Se, millä tätä uudistusta voidaan lähteä viemään, on riittävän laaja parlamentaarinen valmistelu ja se, että se sote valmistellaan pienemmissä paloissa. Tämä on ainoa keino. Kokonaisuutena sitä varmasti ei saada, koska aina on ristivetoa suuntaan ja toiseen. Mutta tämä on äärimmäisen hyvä, että tätä ei tullut tässä vaiheessa ja tätä päästään nyt sitten toivottavasti ihan koko porukalla, ketä siellä mäellä on, niin vääntämään ja saamaan kuntoon. Aika. No, minusta oli hyvä, että tuo markkinavoimamalli kaatui. Me tarvitaan kyllä yksityistä sektoria julkisten palvelujen täydentäjänä, mutta kyllä me lähtisin siitä, että, ja KD lähtee siitä, että täytyy kuitenkin julkiset palvelut ja se ohjausvalta hyvin pitkälle olla sillä julkisella sektorilla. Ja usein kun sitä palvelua tuotetaan itse, niin silloin tietää paljon se maksaa ja silloin myös tietää, mitä voidaan vaatia yksityiseltä sektorilta. Että kyllähän nyt jos ajatellaan tämän rakennusvaiheessa, sote-rakennusvaiheessa, kun ollaan olla viime kuukausina katsottu uutisia, niin me varmaan kaikki ollaan oltu huolissaan siitä, mitä tapahtuu isoissa yksityisissä hoiva- ja hoitoketjuissa, varhaiskasvatuspalveluissa. Silloin kun raha sanelee, niin usein sitten siitä palvelun laadusta saatetaan tinkiä. Ja usein siellä yksityisillä ne palkatkin on, itse asiassa ne on aika paljon huonompia kuin mitä sitten kunnallisella sektorilla on. Jotenkin näen sen, että julkisen sektorin täydentäjänä sitten yksityinen sektori ja palvelusetelit on tosi hyvä juttu, kun ne on täydentäjänä, ne on nimenomaan rengin osassa, eikä sitten saneliana. Sen verran vielä, että sinun soteen ponnistuksien päälle on hyvä lähteä rakentamaan parempaa mallia. Joo, luoja kiitos, että toi malli meni nurin ja päästäis takaisin siihen parlamentaariseen valmisteluun. Ja nyt kun tää on nurin, niin nythän tää on aina hyvässä alussa tuon Siun soten kanssa, mutta että tuleeko siinä riittämään nyt rahat ja tuleeko sitten henkilökunnan jaksaminen riittämään. Eli ne resurssit on vedetty nyt niin tiukalle, että ainakin me on huolissani siitä, että tästä selvitään nyt sitten ja että sitä saadaan kehitettyä nyt kustannustehokkaaksi malliksi, jotta riippumatta mitä sitten siellä korkealla päätäntävalta tekee, niin täällä on toimivat terveydenhuoltopalvelut ja joka kunnassa myös, että se Siun sote ei keskity liikaa myöskään Joensuun. Tästä on kova vääntö meillä myös. Seuraavaksi pari kommenttia. Ensimmäisenä Matti ja sitten Hannu. Seppo edelleen. Seppo. Tänään se illan mittaan nimet muuttuu tuolta. Kommentti vain, minä en ymmärrä, mihin ihmeeseen tähän tarvitaan sitä ylimääräistä maakuntahallintoa tähän kunnan ja valtionhallinnon väliin. Se lopullisesti vieraannuttaa minusta ihmiset tästä demokratiasta, jos tähän väliin vielä kolmas hallintomalli tähän väliin tulee. Valtionhallinto olisi pitänyt pistää uuteen uskoon ja vahvistaa peruskuntia ja kuntarakenne. Nyt kyllä Eskelinen puhui ihan omiaan. Kyllähän se, jos me saamme suorien vaalien, tai nythän meillä on tämmöiset hallintohimmelit, että eihän maakunta, näitä kuntayhtymiä, nehän valitaan nykyisin valtuustoissa, ne menee mutkan kautta. Suorat vaalit on ainoa oikea tie. Ja toinen asia, kun tässä veli Seppo vedessä todisti, että on nämä yksityinen tulossa. Yksityinen on tullut jo. Yli miljoona suomalaista käyttää suoraan yksityisiä palveluita käymättä koskaan terveyskeskuksessa. Ja lähes koko työterveyshuolto on yksityisten hallussa jo nyt. Niiden äsken mainittujen arvostelemisen pörjäisten hallussa. Että ne on jo. Esimerkiksi Vantaan, veli Seppo. Vantaan kaupunki, jota demarit johtaa, niin on yli puolet asumispalvelusta antanut yksityisille. Teidän johdossanne. Te täällä saadaatte sitä vastaan, hyvää veli. Pikkusen kannattaa pysyä vähän totuudessakin väliin. Joo, no olisin kommentoinut vielä Siun-sotea sen verran, että se olisin kommentoinut Siun-sotea vielä sen verran, että se voi olla
tällä hetkellä ihan hyvä malli, mutta sielläkin on tosi paljon ongelmia. Mun mielestä SIU-sote pitäisi ottaa tarkempaan omistajaohjaukseen ja kuntien pitäisi käyttää sitä heillä olevaa omistajaohjausta. Ja sitten ihan vielä lyhyesti tästä yksityisestä hoivasta ja hoidosta, mikä koskee erityisesti vanhusten palveluita, niin siellä on tullut nämä räikeät ylilyönnit, jotka pitää suitsia. Joo, ihan hyvä, että Seppo vielä muisti oman nimensä. On kiva kuunnella ministeripuolueen edustajia, jotka puhuu täällä ihan niin kuin oppositiopoliitikot. Mutta on äärimmäisen hyvää Seppo-komppaa siinä, että me ei tarvita enää ylimääräistä porrasta tähän väliin. Että kyllä tämä uudistuksen kaatuminen on niiltä osin aivan loistava juttu. Tosiaan tuli tuohon SIU-soten omistajaohjaukseen, niin se on juuri näin. Eli meidän on pitänyttävä huolta, ettei se keskity pelkästään Joensuuhun ja kunnat käyttää ihan oikeasti todellista omistajaohjausvaltaansa siinä. Sanoisin näin, että kaikkein tärkeintä on, kunhan meillä on sosiaali- ja terveyspalvelut lähellä ihmistä. Se oli ennen kaikkein olennaista tässä sote-uudistuksessa. Tapahtupa sen järjestely sitten miten vaan. Mutta ei anneta liikaa voimaa markkinavoimille, vaikka kyllä me niitäkin tarvitaan. Sanotaan vielä yksi kommentti tähän näin. Meillähän on nyt aika monta tämmöistä terveydenhoitojärjestelmää päällekkäistä. Meillä on ylioppilailla, meillä on työterveys, meillä on yksityinen puoli, jossa se yhdistetään työterveyden kanssa ja sitten meillä on julkinen. Kuinka monta päällekkäistä tai rinnakkaista terveydenhoitojärjestelmää me pystytään pitämään yllä? Et siinä on tietysti yksi kysymys vielä. Täytyy sanoa kommenttina, että minulle taisi tulla koti-ikävä. Kotoa löytyy mies nimeltä Matti. Mutta sitten Timolla Elo. Ja sitten tulta yleisesti. Tässä että selvennyksessä siis kaikki varmaan ollaan vahvan julkisen sektorin kannalla terveydenhuollossa. Miten sitten jatkossa voitaisiin mennä, niin tuote tarvevakioitu rahoitus pitäisi varmistaa. Tietysti oli tämä malli mikä hyvänsä. Ja julkista ja yksityistä pitäisi panna vastakkain. Molemmissa on hyvää, molemmissa huoneen, molemmia tarvitaan. Mutta maakuntahallinto ei tarvita. Ei tarvita lisää veroja, ei tarvita lisää vaaleja eikä lisää virkamiehiä. Tulee kaikki virkamiehet välissä. Ja yleisökysymys on sitten seuraavana muodossa. Monta vuotta sitä sotea on valmis? Joo, meillä on ollut tässä SIU-sote nyt tässä noin 3 vuotta. Siinä aikana ilonaiset terveyspalvelut on uudistuneet huomattavasti. Lääkäriin ei enää pääse, ajokorttitodistuksia ei täällä tehdä ollenkaan. Kaikki joutuu menemään yksityiselle. Vanhuksilla ei ole enää vuosikontrolleja, vaikka terveyspalvelut suosittelee vuosittaisia kontrolleja monisairaille, yli 75-vuotiaille. SIU-sote ei pysty järjestämään lääkärin sijaisia Ilomantsiin. Me ollaan välillä tosi pienellä porukalla, olen siis sote-palveluksessa. Tää sairaanhoitajat lähtee pois, kun uupuvat. Minä lähtisin myös pois, ellei mulla olisi täällä maatilaa ja muuten viihtyisin Ilomantsissa. SIU-sote-palveluksesta lähtisin saman tien, jos tällä paikkakunnalla olisi toinen työpaikka mulle. Millä lailla nyt, kun mietitään maakuntahallintoa, millä lailla aiotaan varmistaa se, että maakuntahallinnossa ei kuristeta syrjäalueita, kuten SIU-sotessa on kuristettu Ilomantsin terveyspalveluita? Joo. Puheenjohtaja, erinomainen kysymys. Ilomantsia on reklamoinut tästä SIU-soten toiminnasta, niin kuin varmaan luin lehdestä. Kunnanhallitus teki sitä valituksista menettelystä aivan oikein. Se on juuri noin pitää toimia. Reklamaatio on tultava. Ja sitten tämä, jos tulee tämä maakuntahallitusta, kun puhutaan, niin tässä veljet vierellä todisti, että hehän ovat tässä rakentamassa vielä yhtä hallintoporrasta. Soten uudistus lähti siitä, että kaikki nämä väliportaat, nämä tämmöiset välilliset hallintohimmelit puretaan ja tulee suora demokratia vapaat vaalit, jossa ne valitaan edustajat sinne sosiaali- ja terveydenhuollon asioista päättämään. Nämä veljet tässä vierellä olisivat rakentaneet vielä yhden hallintoportaan lisää. Kuinka paljon te virkamiehiä haluatte? Ymmärrän, että demarit sitä haluaa, mutta että kokoomus haluaa lisää virkamiehiä, tuo oli minulle uutta. Sanoit, ei lisää virkamiehiä. No ihan sinä halusit äsken, kun sanoit, että nyt ei pureta mitään pois. Hyvänen aika. Vähän vaikuttaa, että meillä veli Hannun kanssa on ihan erilaiset paperit ollut tämän hallituskauden tämän maakuntahallinnon uudistamisen osalta. Ja niin kuin sanoin, sosiaali- ja terveyspalvelut pitää saada malliin. Rahoitusmalli pitää. Tässä on 4 vuotta vengattu ja nyt kunnat joutuu nyt sitten tässä 4 vuotta joutunut painimaan sitten rahoituksen kanssa ja tämän SIU-soten kanssa. Me uskon tämmöiseen
kuntapohjaisen kuntayhtymä tai mikä sitten malli, missä on leveämmät harteet. Mutta se rahoitus pitää ja se rahoitusmalli pitää ratkaista ja se on meidän niin kuin se ensimmäinen tehtävä. Meillä malli on olemassa tämmöinen alueellinen sosiaali- ja terveyden palveluiden järjestämismalli. Niin, siis no, tästä saadaan nyt kiihkeästi, että tässä on kaikki tyrin oikeasti, että demain taisi kantaa se edellisen mallin loppusuoralla, että ei tässä niin kuin omassa hallituksessakin, että ei tästä pääse oikein kukaan riippuun tai puhuttaa papereja eteenpäin. Mutta se tarvevakiotun rahoitusmalli on se, mitä pitäisi nyt löytää. Rahoitus on iso kysymys varmaan tässä. Itä en ymmärrä ollenkaan, että kun pitäisi puhua niistä palveluista ja ihmisten tarpeista, niin puhutaan hallinnosta ja suorasta demokratiasta. Nämä on ihan toisiaisia asioita, joita voidaan mennä. No nythän alkaa löytyä jo tunnelmaa. Seuraava kommentti. No niin, samaa mieltä Timon on kanssa siitä, että nimenomaan pitää puhua palveluista. Ja mitä tulee tähän SIU-soteen, niin kuten jo aiemmin mainitsin, niin se omistajaohjaus on yksi työkalu siihen, että miten se SIU-sote saadaan parempaan ohjaukseen. Mun mielestä SIU-sotessa on valta tällä hetkellä viranhaltijoilla, SIU-soten valtuustolla ja SIU-soten hallituksella. Ja näitä poliitikkoja meidän pitää hiilostaa näillä sote-asioilla nimenomaan täällä Pohjois-Karjalassa. Ja itse on sitä mieltä, että tämä perussopimus, jonka kaikki kunnat, jotka on mukana SIU-sotessa on hyväksynyt, on tällä hetkellä liian jäykkä. Siinä on nimenomaan sellaisia jäykkyyksiä, jotka liittyy tähän rahoitukseen. Ja sen takia sitä perussopimusta pitäisi tällä hetkellä katsella uudelleen, että miten siitä saataisiin joustavampi silleen, että nimenomaan keskiöön saataisiin ihmiset ja se palveluntarve. Että nyt on liian jäykkä. Joo, kyllä nämä on ihan samat ongelmat kaikilla mahdollisilla reuna-alueilla. Ei sinne lääkäreitä löydy, ihan sama tilanne on Kiteellä, ihan sama tilanne on kaikkialla muualla. Tämä osittain johtuu myös hieman lääkärikunnasta, että sieltä ei ole niitä hirveästi niitä vapaaehtoisia tulijoita tänne reuna-alueelle. Ilomatsin kunta pystyy järjestämään tänne sijaiset. Joo, kyllä näitä varmaan pystytään tälläkin hetkellä saamaan Pörriäiseltä, mutta tuota hintaluokka on sitten sellainen, että SIU-soten valtuutetut varmaan nikottelee siinä. Mutta kyllä se on ihan oikeasti niin kuin juuri näin, niin kuin tuossa on sanottu, että se omistajaohjaus tuonne SIU-soten suuntaan. Se on se keino. Ja nyt on hyvä, että luin lehdestä tosiaan, että Ilomotsi on lähtenyt hakemaan tähän nyt hieman oikeutta. Jännä nähdä, että lähteekö sitten muita kuntia. Tiedän, että siellä on taitu vääntää SIU-soten valtuustossa tänäkin päivänä asioista. Ja tämä on kuitenkin se keino, mutta millä sitten saadaan näitä lääkäreitä ja muita vastaavia palveluita, niin ne palvelusetelit. Edelleenkin, että julkinen palvelu pystyisi hinnoittelemaan itseänsä. SIU-sotesta ei tällä hetkellä saada hintoja. Paljonko siellä SIU-sotella maksaa joku? Sieltä ei saada kaivettua niitä omia hintoja, että saataisiin palvelusetelit asialliselle tasolle. Saman hintainen palveluseteli, kun se maksaa oma tuotantona, ja sitä kautta saataisiin sitten yksityistä palvelutuotantoa aivan varmasti avuksi. Napaat kommentit. Oikea linja. Joo, minä edustan tämmöistä teknologiasukupolvea ja me ollaan tuossa lähikoulun asiassa katsottu näitä tietoteknisiä ratkaisuja. Pohjanmaalla esimerkiksi tuommoisessa pienessä kyläkoulussa, niin 500 kilometrin päässä on yksi opettaja, joka opettaa sitten erikoisaineita. Samahan soveltuu myös sitten terveydenhuoltoon tietyiltä osin, että saa yhteyden lääkäriin, näkee sen ja sitten syrjäisimmille paikoille pystyy näiden yhteyksien kautta saamaan myös pankkipalvelut niin, että siellä on ihminen sitten vastassa puhumassa teille ja sitä kautta pääsee sitten jatkoon siitä sen tarpeen mukaan sitten. No niin, täällä olisi yleisökysymys. Olli Puhakka. Olisin sitä vaan ihmetellyt tuossa teidän keskustelussa, että kun puhutaan koko ajan niistä leveimmistä hartioista. Ja minä nyt olen käsittänyt tästä SIU-sotesta. Niin puhuttiin, että meille tulee Ilomantsin lääkäreitä, meille tulee kaikkea, että kun ne leveät hartiat. Niin ne leveät hartiat kuntalaisten kannalta tarkoittaa sitä, että SIU-sotella on ne leveämmät hartiat, joita vastaan pitäisi taistella. Että se on niin kuin väärinpäin mennyt tämä koko homma. Kyllä täällä Ilomantsissa niin minä tajuan, että mitä järkeä niin on maksaa jonnekin SIU-sotelle siitä, että meillä on vähempi lääkäriä kuin ennen.
mutta hinta ei laske mihinkään. Että tää ei ole saatu just tuo hinnoittelu ja kaikki semmoiset, niin ne pitää saada kuntoon ja näkyä, että mistä me maksetaan. Ja siihen minä niin kuin halusin, että jos täällä valtakunnallista jotain sotea tehdään, niin joku järkihän siihen hommaan pitää olla, eikä semmoinen, että tavallisille kuntalaisille ja ihmisille niin suurempi vastus vaan pistetään vastaan, että kun tarpeeksi ison paikkaan viedään se päätös, niin ei ne jaksa enää sinne asti valittaa. Niin kuin näyttää tämä systeemi menevän. Puheenjohtaja, juuri näin kuin Olli sanoi. Tästähän minä olen puhunut tästä hallintohimmelien lisärakentamista. Nyt meillä on taas kuntayhtymä. Jos me laitettaisiin tämä suoran demokratian alle, niin se vastuu on sillä valtuutetuille. Nythän meillä on sairaanhoitopiiriä, meillä on vaikka mitä kuntayhtymiä. Ja jos olisi tämä uudistus tehty järkevästi, niin kuin se pitää tehdä, niin kuin Ruotsissa on tehty maakuntamalli, jossa maakuntavaltuutetut suorilla vaaleilla valitaan. Meillähän on nyt, me ollaan menossa jo tässäkin kuntayhtymässä siihen, että käytännössä Joensuu kaiken päälle. Pienet kunnat pikisee olevinaan mukana ja me ei maheta mitään. Eli jos on suora demokratia, niin tätä Joensuun ylivaltaa ei olisi, mutta nyt se on. Ja jos näihin, ei näihin hallintohimmeleihin käydä käsiksi, koskaan me rakennamme hallintoa hallinnon päälle. Ja se on tunnetusti maailmassa koettu se kaikkein huonoin, että byrokratia lisätään ja sitten ihmiset kärsii. Ja tämä on nyt tämä Siusolta esimerkki siitä. Niin, siis jos Ilomantsissa ei saa kunnan palvelut, kannattaa käydä ensisijaisesti tietysti kunnan valtuutettujen puoleen. Täältä tai ihan läheltä löytyy yksi isossa roolissa oleva herra. Kyllä, me on tehty siitä valitus, niin kuin varmaan lehdestä luin. Mikä ihmeen uusi Siusote? Se on sama laitos kuin tähänkin asti. Sosiaali- ja terveyspalveluiden kuntayhtymä. Nimi on muuttunut ja rahoitusmalli, jotta kunnat ohjaa nyt sitten impu enemmän. Että avointa valtakirjaa niin kuin ei ole kuntaan laittaa suoraan laskuun. Yhdessä sovitaan, minkä verran ensi vuonna laittaa sitten rahaa sinne. Lisälasku tuli heti. No, se on palveluista. Tässä ei siirrytä koko ajan niin kuin asiakaskohtaiseen laskuun. Jos on lisälasku, siis Siusotehan ei ole lähettänyt lisälaskua. Se on vaan jakoperuste on muuttunut, toteutuneiden kustannusten pohjalta. Siellä ketkä olivatkaan tekemässä, teki vähän huonon perussopimuksen. Siinä ei ollut siirtymäkauden hinnan määrittelystä mitään mainittaa, ja sen takia on nyt nämä ongelmat, mitkä on lehdessä. Ei Siusote saa enempää rahaa, vaan kuntien kesken jakautuu eri tavalla ne lasku. Puheenjohtaja, kommentti kuitenkin sen verran, että Siusun perussopimuksessa lukee niin, että kun kerran on se maksu maksettu, niin se on siinä sitten mitään jälkilaskuja ei tule. Näinhän perussopimuksessa lukee, että eihän tämä nyt ole mikään jälkilypsulaitos, että tämähän todistaa juuri se, kun näitä hallintohimmeleitä rakennetaan toinen toisen päälle, niin lopussa siellä istuu johtajien sihteereitä. Eikä nehän pitää saada töihin terveydenhuollon piiriin eikä johtamaan hallintohimmeleitä hyvänä aina. Tässä ei ole nyt kyse kyllä mistään hallintohimmelistä, vaan siitä, että Siusoten laskentaperusteet muuttuu. Se oli aluksi laskettu väärin, että kuinka tämä iso potti kuntakohtaisesti niin kuin, tai kuntien kesken jaetaan. Ja sitten siellä niin kuin Siusoten talousihmiset ja kuntien talousihmiset laski vähän sitä uudelleen ja sitten saatiin tämä. Tässä ei ole niin kuin tavallaan mikään sinällään sisällöllisesti muuttunut. Tämä ei liity mihinkään hallintohimmeleihin tai siihen, onko jossain enemmän sihteerejä vai ei. Onko se asukasluvun mukaan vai onko se kääntikerveen sairaus? Käytön mukaan. Käytön, nyt pelkästään käytön. No niin, kiitoksia. Aika rientää tosi kovasti. Kysymyksiä olisi varmaan vielä. No anteeksi, joo, ole hyvä. Joo, kannattaa muistaa, miksi Siusote tehtiin. Sillä lähdettiin ihan puhtaasti sivillä politiikan takuumieheksi. Sillä lähti varmistamaan 18 maakuntaa. Se oli ihan puhtaasti sillä se pohja. Mutta rahoituksestahan siinä on kysymys. Kuntien budjeteista 60-70% menee soteen. Niin kyllä se on ihan puhtaasti siitä kysymys, että mihin meillä rahat riittää kunnissa. Paljonko me maksetaan? Tällä hetkellä silloin soten rahoitusosuus on liian pieni. Se ei ole riittävä. Sen vuoksi palvelut ei myöskään toimi. Mutta kunnilla ei myöskään tullut tällä hetkellä olevan enempää rahaa. Eli tässä on äärimmäisen tärkeää, että lähdetään sosiaaliuudistusta, sote-uudistusta viemään ja sitä kautta saadaan se rahoituspohja riittäväksi. Se on tultava osin valtion siinä vastaan nykyistä paremmin. Tosin valtiolla ei sitä rahaa ole, eli sitäkin täytyy jostain ottaa, ja perussuomalaisilla on siihen erittäin hyviä kohteita. Valtion palkat vähän alemmaksi. Hyvä, kiitoksia. Mielipiteitä todellakin on, ja toivottavasti mahdollisimman moni pääsee sitten sinne eduskuntaan, mutta
jos te pääsette päättämään näistä asioista, niin moni mainitsi tuossa ensimmäisessä puheenvuorossaan tästä meidän Ilomantsi-tiestä ja sanoi, että siellä oli kuoppia ja mohtuja, niin kuinka nopeasti lupaatte, että jos olette päättämässä näistä teistä, tierahoista ja rautatierahoista, milloin nämä syrjätiet, milloin Ilomantsi-Joensuusta Ilomantsiin päästään sileää tietä myöten tulemaan, ja koska Ilomantsissa tämä rautatie on sitten uudistettu ja korjattu? Puheenjohtaja, nyt tämän Tulvovaaran rajalle tai nykyisin Joensuun kaupunginradan Joensuusta päin pääsee jo sileää tietä pitkin. Tätä lopusta on yrittänyt käydä koko vaalikauden neuvotteluja Savo-Kerran tiepiirin pääjohdon kanssa, että rakennetaan tämä loppuun asti tämä tie. Ilomantsin radasta kävin tänä päivänä ministerin kanssa viimeisimmän neuvottelun, että miten saataisiin tuohon rahaan, että saataisiin Ilomantsin rataa kuntoon. Ja nyt on jo maakuntaliiton hankelistalla, se on kärkihankkeiden joukossa taas kerran, että kyllä sitä koko ajan ajetaan, vaan se on vain näin, kun sinne tunkee läpi näitä Turun ratoja ja näitä tämmöisiä miljardihankkeita. Meidän pitää saada perustienpitoon rahaa lisää, niin kuin saatiin tällä vaalikaudella 1 miljardia euroa. Samalla kerralla, kun jatkamme yhden vaalikauden vielä, niin uskon siihen, että silloin se rupeaa näkymään täälläkin. Mutta se raha on vain rajallisesti, ikävä kyllä. Tämähän on aivan katastrofaalinen ollut tämän keskustalaisen liikenneministerin kautta. Täältä oltiin velvoite liikennettä, junaliikennettä Pieksämäki-Joensuun lakkauttamassa, Joensuun-Nurmes. Junavelvoiteliikennettä. Runkoverkko ylti Joensuuhun asti näytti juttu tänne, ei Pohjois-Karjalaan kohta pääse kuin hevosella. Tiehankkeita, luettelepa Sannu se lista, mitä Pohjois-Karjalaan on tullut sitten tiehankkeita tämän hallituskauden aikana. Se lyhyt on kertoma. Ja kyllä meillä ei niin kuin tällä hetkellä ole onnistuttu pätkääkään tässä edunvalvonnassa. Ja meidän liikennehankkeiden osalta Pohjois-Savo on Kallansilta rakennettu ja vitosta investoidaan ja putkessa on. Ja ei tarvitse liikenneviraston sivulla käyttää kahtomassa väylä.fi, niin siellä ei yhtään hanketta ole tulevallekaan suunnittelukaudelle näkyvillä. Joensuun seudun asemaseudun rahoitus nyt sentään sitten saatiin liikkeelle, mikä sekin on iso hanke, jotta kyllä me aikamoisella takamatkalla ollaan ja pakko tässä on jotain tehdä. Korjausvelkaa on perustienpidossa aivan valtavasti. 21 vuotta kestää, jos 0,5 miljardia vuoteen laitetaan perustienpitoon lisää rahaa. Ja sitten pystytään vasta näitä Ilomantsin teitä ja muuta laittamaan. Tämä on todella niin kuin hankalassa tilanteessa nyt sitten tämä väyläverkoston investointi. Todella hyvä puheenvuoro Sepolta. Ja allekirjoitan melkein kokonaan tuon. Mun mielestä liikenteessä ja liikenteen kehittämisessä pitää panostaa ennen kaikkea raideliikenteeseen. Se on ympäristön kannaltakin paras liikkumismuoto. Ja meidän pitää ajatella tätä raideliikenteen kehittämistä myös matkustajaliikenteen näkökulmasta, mutta myös tavaraliikenteen. Että pyöriltä pitäisi ohjata raiteille liikennettä. Ja täysin samaa mieltä siitä, että Anne Berner on lähihistorian huonoimpia liikenneministerejä. Ja jos tämä on sitä kepulaista aluepolitiikkaa, että romutetaan kaikki keskeiset liikennehankkeet täällä Itä-Suomessa, niin hohojakkaa. Nythän niin kuin viimeisimpänä nimenomaan tämä junayhteys välillä Joensuu-Nurmes, Joensuu-Pieksämäki. Siellä menee tällä hetkellä kiskobussi, jossa ei käy edes konnari. Tällä hetkellä, kun ihmiset matkustaa näitä välejä, he ei osta siihen lippua, koska kukaan ei niitä kysele. Ja sitten jos sieltä ministeri katsoo, että kuinka käy tälle matkustajamäärille. Oho, ne onkin yhtäkkiä laskenut. Niin kyllä tässä voi vähän ihmetellä, että ei tämmöinen niin kuin oikein järkeen käy. Hanno, kommentti. No, ensin kierros ja sitten otetaan kommentti. Joo, me ollaan tuon Sepon kanssa melkein aina asioista samaa mieltä. Kyllä oli loistava puheenvuoro. Kyllä Pohjois-Karjalassa edunvalvonta on ollut täysin olematonta tällä vaalikaudella. Et kyllä on ihan selkeä, niin me hävitään kaikelle muulle Suomelle tällä hetkellä liikennehankkeessa. Niin kuin olin tuossa alussa puhetta, että infra on meille äärimmäisen tärkeä. Mutta toisaalta siinä on sitten taas, mistä sitä rahaa otetaan. Tällä hetkellä siellä puhutaan todella isoista rahasta. Miljardi. Kuinka moni tietää, mitä kaikkea miljardilla saa? Meillä tällä hetkellä käytetään esimerkiksi maahanmuuttoon, tai aikalliseen maahanmuuttoon, humanitaariseen maahanmuuttoon, 3,2 miljardia. Mutta mitä saa vielä miljardilla? Tuossa on semmoinen esimerkki, että sillä saa 10 000
tehostetun palveluasumisen paikkaa vanhuksille ja 2500 kilometriä uutta päällystettyä tietä ja 1500 rajavartijaa ja 1500 poliisia ja 5000 hoitajaa. Sen verran rahaa on 1 miljardi. Et kyllä jonkin verran toivoisi, että näitä rahaa riittäisi myös sitten tulevaisuudessa tänne Itä-Suomeen. Ja tämä vaatii kaikilta, ketä sinne mäelle valitaan, niin tämä vaatii ihan oikeasti kaikkien itäsuomalaisten kansanedustajien yhteistyötä. Puolueen rajoista riippumatta, maakuntarajoista riippumatta, kaikkien yhteistyötä. No niin, kyllä. Sanoisin näin, että äänestäkää aktiivisesti. Käyttäkää se yksi ääni vaikuttamiseen, koska on ihan varmaa, että kyllä pohjois-karjalaiset kansanedustajat oman alueensa puolta pitävät niin paljon kuin suinkin vaan. Ja aina se ei ole puoluekysymyskään, se puhuu tuossa ihan asiaa, että keskusta, joka pitää sitä mieltä, että pitää koko maa olla asuttuna, niin valitettavasti liikenneministeri teitä ei ole tehnyt huomioon hyvin. Rahat on kadonnut jonnekin muuanne. Joo, ja jos minä lupaisin jotain päivämääriä ja muita, niin minähän valehtelisin. Eli tämmöistähän ei varmasti kukaan voi luvata, mutta minun mielestä tätä pitäisi vaatia tätä tie- ja liikennehankkeiden tasavertaistamista niin kuin maanlaajuisesti, eli eri alueet olisivat tasa-arvoisia siinä. Ja myös sille, että se painotetaan sille, että siellä missä menee huonoiten, niin sinne panostetaan sitten enemmän. Et sehän on tietysti helppoa matematiikkaa, että jos jossain menee huonosti, otetaan sieltä pois lisää, niin menikö paremmin? Ei mene. Vaan että sen olisi painotukset sitten niillä alueilla, joissa sitten taloudellinen tilanne ei ole niin hyvä. Sitten lähdetään lyhyet kommentti puheenjohtajalle. Hannu ensin. Niin todellakin puheenjohtaja, juttu niin, että kyllä tällä vaalikaudella olevan tieverkon ja rataverkon hoitoon pantiin 960 miljoonaa euroa rahaa lisää, ja se on ihan fakta. Se ei muutu siitä, vaikka vielä tässä todistaa jotain muuta. Mutta sekin on totta, että meillä olosuhteet on pahentunut koko ajan. Kesät on pitkiä, syksyt on pitkiä, sataa vettä, niin kuin tälläkin hetkellä. Nyt tämä normaali talvena olisi ollut 20 astetta pakkasta ja hyvä keli. Mutta nyt on koko talven satanut vettä, että tierungot on kovilla, raskaammat liikenteen akselipainot nousee koko ajan. Sen tautta me ollaan ajamassa ihan aktiivisesti, saataisiin ne yhtiöt, joita ollaan perustamassa, saadaan runkorataverkot kuntoon, että raskas liikenne saadaan pois maanteilta tulee rautateille. Se on hyvä asia, mutta valitettavasti tällä hetkellä vastustajat ei ole keskustassa, vaan erässä toisessa puolueessa, joka on melkein yhtä suuri hallituspuolue tällä hetkellä, että valitettavasti ne yhtiöt on vastatullissa. Olen pahoillani. Joo, kiitoksia. Vai vielä siitä? Joo, ihan oli hyvä, että Hannu otti tuon alemman tason tiestön esille, koska sekin on tärkeä. Se helposti unohtuu näissä keskusteluissa. Puuteollisuudesta, metsäteollisuuden osalta tarvitaan se alemman tien verkosto kanssa ilman muuta. Siinä niin kiinnittäisin huomioon sitä, kun tiepiiri siirtyi Kuopioon, niin kyllä meillä aika paljon vaikeammassa on käynyt kaiken kaikkiaan maakunnan edunvalvonta, että tämä on niin, että juuri että kaikkien meidän pitäisi pohjois-karjalan eteen yrittää ponnistella. Ja sitten toivotan, että seuraava ministeri oikeasti keskustelee hallituskumppaneiden kanssa ja vaikuttamaan siltä, että hän on keskustellut omien kansanedustajien kanssa. Toivotan, että siihenkin saadaan muutos. Joo, hyvä, kiitoksia. Hei, meillä oli niitä aiheita, jotka tämä itänä jäi valitettavasti käsittelemättä, mutta jokaisesta aiheesta on pyrkinyt ottamaan yhden kysymyksen. Nyt toivon, kun te esitän tämän kysymyksen, minuutti aikaa vastata, eikä se on teidän oma mielipiteenne, ja kiitetään, tässä on 3 kysymystä, olen valinnut siihen. Eli ensimmäinen kysymys liittyy maahanmuuttopolitiikkaan. Minkälaista maahanmuuttopolitiikkaa kannatat? Ja minuutti jokaiselle aikaa. Kannatan työperäistä maahanmuuttoa. Sen lisäksi pidän oikeana sitä, että otetaan niin sanottuja kiintiöpakolaisia, eli humanitaarista maahanmuuttoa. Suomen kiintiö on 750 henkeä per vuosi. Ja ne ihmiset, jotka sieltä tulee, on tarkasti katsottuja, on lapsia, yksinäisiä naisia, yksinhuoltajia. Mun mielestä on hyvin perusteltua, että heistä myös Suomi huolehtii. Sitten on kannatan tiukennuksia siihen porukkaan, minkä muuten maahamme pyrkii, mutta emme voi ihan tätä pakolaisongelmaa ohittaa, mitä meidän rajalle tulee joka tapauksessa turvapaikanhakijoita. Meidän on pakko jotenkin siihen asiaan reagoida. Ja me pystytään kansallisten sopimusten mukaan täysin todeta, ketään ei oteta. Mutta tiukennuksia vaaditaan ja toivon siltä osin. Hyvä, kiitoksia. Eli Timo kertoo nykyisen hallituksen linjaus, minusta sitä pitää kehua kerrankin nykyistä hallitusta. Meillä on aika hallittua tällä hetkellä ja se perustuu just perheisiin ja inhimilliseen maahanmuuttoon, se 750 ja
Ja sitten tämän rinnalla sitten tämä työperäinen maahanmuutto tulee väkisinkin sitten keskustelulle entistä enemmän. Kiitoksia puheenjohtaja. Todellakin hallitus on kiristynyt näitä maahantulolakeja ja sitten henkilö, joka syyllistyy rikokseen turvapaikkahakemuksen esittelyn aikana käytännössä johtaa siihen, että hän ei tule turvapaikkaa saamaan ja hänet sitten poistetaan maasta sen jälkeen, kun on laillinen prosessi ohi. Pitää muistaa, kun elämme oikeusvaltiossa, ketään ei voida heittää niin sanotusti tutkimatta ja tuomioistuin käsittelyyttä Suomesta pois. 750 pakolaista Suomeen vuodessa kiintiöpakolaisena ihan terve ilmiö. Ja sitten se, että nämä, kun meillä on tulossa vakavaa rikollisuutta, otan esimerkkinä ISIS-taistelijat, joista puheeni, niissä ihan selvä linja, että ei ollenkaan sellaisia maahan. Ja nythän parhaillaan valmistellaan lakia, jonka mukaan henkilö, joka syyllistyy tällaisiin kaikkein törkeimpiin rikoksiin, on vaikka kaksoiskansalainen ja Suomen passi taskussa, niin se passi voidaan ottaa pois. Se on terve linja ja sillä linjalla jatkaa. Ja rajavartiostollekin pikkusen rahaa lisää, että saadaan rajat valvottua. No niin, olen aika yhtenevää mieltä tuossa aiempien puhujien kanssa. Suomi tosiaan ottaa kiintiöpakolaisia vastaan vuodessa 750. Ja tämä luku on pysynyt samana tosi pitkään. Kaksi poikkeusvuotta oli, jolloin se luku oli, kiintiöpakolaisten määrä taisi olla 1050 tai jotain tämän tyyppistä. Ja tämä luku on vähän, jos verrataan muihin Pohjoismaihin. Että mun mielestä tätä 750 voi jopa vähän korottaa, koska Suomen pitää tuntea kansainvälinen vastuu ja auttaa oikeasti hädässä olevia ihmisiä. Niitä ihmisiä, jotka on vainon uhreja, jotka on tällä hetkellä vaikka sodan melskeissä, niin ehdottomasti heitä voidaan ottaa tänne lisää. Ja Hannu sanoi tuossa äsken, että Suomi on oikeusvaltio, just näin, ja rikoksiin syyllistyneet pitää ehdottomasti viedä sinne oikeuslaitoksen eteen. Ja sitten oikeuslaitos antaa heille rangaistuksen. Onkohan meillä tulossa vaalit, kun kuuntelee näitä puheita? 2 vuotta sitten tuommoiset oli rasistista puhetta ja erilaiset arvopohjat. Mutta eilen julkaisi eräs ajatuspaja lukuja siitä, että paljonko tämä homma meille maksaa. Irakista tullut ihminen, 20-vuotias ihminen, maksaa meidän elinkaariajattelussa on tällä hetkellä semmoisen noin 800 000 Somaliasta tullut samanikäinen henkilö maksaa meille tuommoisen 1,3 miljoonaa. Eli kyllä ollaan niin suurissa rahasummissa, että harva meistä sitä ymmärtää. Pauli Valtera on tällä hetkellä laskenut 3,2 miljardia vuodessa käytetään tällä hetkellä meillä humanitaariseen maahanmuuttoon. Se on ihan varmasti pois meidän tiestöstä, se on ihan varmasti pois meidän lääkäripalvelusta, se on pois kaikesta. Se on pois valtion rahakirjastusta. Eli kyllä tämä kannattaa muistaa tässä, kun näitä lukuja viljellään. 750 on varmasti kyllä hanskattavissa, kun ne oikeasti otetaan tuolta kiintiöpakolaisina. Mutta kyllä meillä vaan on valitettavasti tehtävä kovaa politiikkaa niiltä osin, että me voidaan tehdä sitten pehmeitä politiikkaa siellä, missä se on tarpeen. Työperäinen maahanmuutto on ihan ok silloin, kun se tulee nimenomaan. Sitä kautta se on taloudellisesti järkevää, mutta missään nimessä ei voi niin olla, että me tehdään alata työmarkkinat. Avioliittoja ja mukana tuleva maahanmuutto on myöskin ihan jees. Maahanmuuttopolitiikka pitää olla inhimillistä, mutta hallittua. Se pitää olla meille Suomessa kuitenkin sitä turvallisuutta takaavaa myöskin. Ja Suomen pitää olla turvallinen maa. Nykyään turvapaikkaprosessi on turhan pitkä. Sitä pitäisi tehostaa. Meillä on porukka siellä vastaanottokeskuksissa odottelemassa päätöksiä ihan turhan kauan. Eli jotenkin tähän pitäisi panostaa, että se on lyhyempi ja tehokkaampi se prosessi ja ne, ketkä ei ole oikeutettu, niin sitten pois täältä Suomen maasta. Ja siihenkin tarvitaan sitä viranomaisvalvontaa enemmän. Että kyllä meillä tehtävää sitä rahanmenoa tässä asiassa on toki hädänalaisia. Pitäisi kuitenkin pyrkiä myös auttamaan todellisia hädänalaisia ja pystyttävä myöskin ne seurumaan. Mutta kyllä sillä tavalla on kriittinen, että ketkällä rötöstelee, niin mielestäni hän ei ansaitse turvaa. Ja tuo kotouttaminen ja suomen kielen opettaminen, sitä pitäisi tehostaa. Nyt meillä on aika lailla semmoista lyhyttä kielenopetusta ja sitä pitäisi saada pitempi kestoa, koska ilman suomen kieltä kukaan ei tänne todellisesti kotiudu ja pysty tekemään tällä työtä ja elättämään itseänsä. Eli sitä pitäisi tehostaa. Joo, tuossa tuli, että inhimillistä pitäisi olla. Mielestä ei ole inhimillistä se, että joku, joka täällä on käynyt koulut, perustanut yrityksen, niin yhtäkkiä
lähetetäänkin kotimaahan käytännössä kuolemantuomioon. Tai sitten aviopariskunnalla on pieni lapsi, niin äiti ja lapsi lähetetään sitten sinne. Eli tämä on aikamoista touhua nyt tällä hetkellä tämä pakolaispolitiikka. Ehkä tätä pitäisi käyttää sitten just näihin rötöstelijöihin tätä periaatetta. Sitten aika hurja luku on 3 miljardia. Mulla on tässä maahanmuuttoon liittyviä lukuja maahanmuuttovirastolta. Eli Suomessa ulkomaalaisia asustelee 260 000 yli. Ja sitten jos me mennään tänne turvapaikkahakemuksia, viime vuonna on ollut 4548, joista uusinta hakemuksia reilu 2000. Turvapaikkoja on mennyt 2500. Tarkoittaa, että yli 1 000 000 vuodessa maksaisi nämä. Ei voi pitää paikkansa. Ja minun mielestä tässä niin tämä perspektiivi myös tähän ongelman kokoon, että niitä on 2500 turvapaikkaa myötä vuodessa. Niin se, että esimerkiksi sote- ja vanhustenhoito niin on retuperäytä, niin on aika paljon isompi ongelma. Hyvä, kiitos. 2 kysymystä jäljellä ja lähdetään sieltä. 10 sekuntia. Joo, ihan pieni kommentti, että kukaan ei ole kiistänyt tuota Pauli Vahteran 2,3 miljardia ja sitten toisekseen tämä eilinen ajatuspajan julkaisema luku, mikä on laskettu, se on laskettu vain ainoastaan viranomaistilastoista. Siinä on mukana Migrin tilastot, siinä on kaikkien muiden tilastot, että se on ihan puhasta tilastomatematiikkaa. Joo. 2 kysymystä jäljellä ja nyt annetaan 30 minuuttia aikaa. Mitä henkilökohtaisesti olet valmis tekemään ilmaston hyväksi? Joku konkreettinen esimerkki siitä, että kun ilmasto lämpenee, mitä olet henkilökohtaisesti valmis tekemään? Eli haluan siirtyä parempaan ruokaan, lähiruokaan ja nauttia puhtaasta ilmasta ja sitä kautta paremmasta terveydestä. Ilmastonmuutoksen edessä ne muutokset ei välttämättä ole huonoja, vaan siinä voi parantaa myös omaa elämänlaatua sitten. No minä ehkä lähtisin tuon kestävään kehitykseen sillä lailla, että kun mulla on semmoinen auto, mihin pystyisi suhteellisen huokkeasti laittamaan semmoisen systeemin, että se kulkisi tuolla biopolttoaineella, niin se olisi ehkä semmoinen minun seuraava liike, kunhan näistä vaalihässäköistä päästään, tai nimittäin kamalla puhaa oman talouden kannalta nimimerkillä autorikki ja liesikin. Tehokkaalla metsähoidolla saadaan metsät kasvamaan paremmin, kasvava puu, vahvasti kasvava puu sitoo hiiltä erittäin hyvin. Ajan pieni kulutukset sellaisella dieselillä. Kotimaista ruokaa lupaan syödä enemmän, vaikka pitäisi syödä välillä pikkasen vähemmän. Järkevällä talouspolitiikalla tehtaan piippu Suomessa on ihan varmasti ympäristöteko verraten, että se olisi esimerkiksi Kiinassa tai Puolassa. Joo, itse kanssa suosin jatkossa enemmän kotimaista ruokaa, kasvisruokaa ja jatkan edelleen pyöräilyä. Itse pyöräilen, jos minun ei tarvitse Joensuun ulkopuolelle liikkua minnekään, niin kesät, talvet, polkupyörällä ihan sama, onko 30 astetta pakkasta vai 30 astetta lämmintä. Puheenjohtaja, lyhyesti. Suomen tien oikea tie vuoden 90 jälkeen Suomen kokonaispäästöt on alle puolet, siitä pitää noin vuonna 90. Me tarvitsemme sitä linjaa, minkä hallituskin on valinnut. Uusiutuvaa energiaa yhä enemmän bensa- ja dieselin sekaan. Polttomoottoria ei pidä missään nimessä kieltää. Teillä jokaisella on se auto, joka on ehdottomasti paras auto tällä hetkellä. Autotekniikka kehittyy, lämmitetään puulla enemmän ja rakennetaan puutaloja ja eletään ekologisesti ja nautitaan suomalaista ruoasta eikä ulkomaista ruoasta. Silloin menee hyvin. No niin, tässä on varmaan kaikki mahdollinen sanottu, mutta se iso asia on sitten, että tuolla hallitus on joutunut sitten linjaamaan tavallaan sen ison kuvan. Eli sehän on hallitusohjelman isoja juttuja, sitten ilmastopolitiikka, tulevaisuuden ilmastopolitiikka. No ei kukaan tiedetä tulevaisuuden teknologioista, esimerkiksi autojen ja polttoaineiden osalta, mitä on 5-10 vuoden päästä. Sillä täytyy perää tämä polttomoottorikeskustelu tässä vaiheessa. Voi olla, että 10 vuoden päästä meillä kellään ei ole. Jos on lukia kehittyy, niin näin. Mutta omalla kulutuksella pystyy myös ohjaamaan ja tässä on kyllä tullut luetettua, ei tarvitse enempää toista. Joo, näin on tullut. Autolusia on pyörää ja olen valmis pyörää ja lähiruokaa syömään. Nämä on selvä. En olisi ikinä uskonut, että ryhdy pesemään muoveja kierrätykseen vielä vuosittain taksit, kun niin tein tällä hetkellä. Metsähoito, siihen pitää panostaa, hakkuuta pitää jatkaa, mutta suomalaiset osaa tämänkin tehdä niin, että se hiilinielu
toimii ja sitten poliittisena päättäjänä tietenkin sitten, kun olen huolissaan hiilipäästöstä, niin kannatan energiamuodoksi ydinvoimaa. Joo. Valitettavasti emme ehdi käsitellä kaikkia yleisön tekemiä kysymyksiä, mutta viimeisenä kysymyksenä on kysymys, johon myöskin puoli minuuttia aikaa vastata, on sellainen yleisön tekemä kysymys. Miksi haluat eduskuntaa? Haluan eduskuntaa sen takia, että koko Itä-Suomi Pohjois-Karjala säilyy elinvoimaisena. Olen valmis tekemään kaikkeni sen eteen. Olen katsonut tätä sen verran läheltä päätöksenteon, kun osallistun kokouksen, eduskuntaryhmän kokouksiin ja johtoryhmän työskentelyyn ja muuhun, niin tarvitaan muutos. Ei ole mitään. Yksikään kaikilla puolueet on liian Helsingin keskeisiä ajattelussa. Kaikki puolueet. Nyt otan, niin se on näin. Ja siihen tarvitaan muutos. Tarvitaan vahvoja verkostoja, vahvoja vaikuttamistaitoja sen takia. 15 vuotta tuossa Hamukin kupeessa ollut maakuntavaltuuston puheenjohtajana maakunnan edunvalvonnassa ja sinne tarvitaan kokeneita, vahvoja, osaavia päättäjiä, jotka puolustaa sitten Pohjois-Karjalaa ja Itä-Suomea. Ja kyllä tuossa aiemmin tuli, että meidän kyllä pitää lyödä hynttyitä yhteen. Tämä on nytkin kaksi kansanedustajapaikkaa taas valu tuonne Uudellemmalle Helsinkiin. Ja tämä on kovaa hommaa tulevaisuudessa ja itse uskon, että siihen minulla on hyvät mahdollisuudet sitten olla maakuntaa puolustamassa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Lyhyesti sen tautta haluan tehdä työtä kotiseudun hyväksi, että täällä on Suomi on iso maa, se on tärkeä alue. Ilomantsi on Suomelle yhtä tärkeä kuin Helsinki. Ja näiden rajaseudun ihmisten puolesta haluan tehdä töitä ja saada niitä työpaikkoja tännekin. Nyt ollaan hyvällä alueella, kohta rupeaa tehas nousemaan. Lieksassa nousee myös monella muulla paikkakunnalla. Työtä pitää olla muuallakin keskuspaikoilla, muuten Suomi kuolee, koska metsät ja pellot tarvitaan ja niin jokainen hehtaari on tärkeä ja ne on vain tällä maaseudulla. Joo, no mua kannattaa äänestää eduskuntavaaleissa siksi, että Pohjois-Karjala tarvii oikeasti punavihreitä päättäjiä, sellaisia ihmisiä, jotka puolustaa ympäristöä ja jotka puolustaa ihmisiä. Mulla on paljon kokemusta paikallispolitiikasta, osaamista sieltä, sen lisäksi mä oon sisukas, määrätietoinen ja yhteistyökykyinen. Mulla puheet ja teot on aina linjassa. Ne on samoja tänään, huomenna ja myös vaalien jälkeen. Joo. Talouden sivistyksen haaste, syrjäytyminen, passivoiva sosiaaliturva, työmoraalin rapautuminen, kehä kolmosen ulkopuolisen Suomen pärjääminen ja Suomen huoltovarmuus. Tavoitteena turvallinen Suomi, hyvinvoivat suomalaiset. Suomi, jossa huolehditaan ensin suomalaisten kaikenpuolista hyvinvoinnista, jos aikaa ja rahaa jää, parannetaan sitten maailmaa. Turvallisen Suomen hyvinvoinnin ja ihmisarvojen puolesta. Minä ajattelen näin, että pitää olla ihmisten puolella. Pitää oikeasti miettiä sitä, että miten olisi mahdollisimman hyvin lapsilla, nuorilla, lapsiperheillä ja vanhuksilla. Ja voi siinäpä riittääkin tehtävää. Ja lisäksi vielä oman maakunnan edustajana niin haluan ehdottomasti pitää oman maakunnan puolta. Joo, miehen en ole varsinaisesti poliitikko. Minä pari vuotta sitten liityin tähän touhuun sen takia, kun sain tarpeeksi tästä iänikuisesta kurjistamisesta ja sitten haluan sen muuttaa nyt ja samoin niin kuin koko ajatus maailman, että virkamiehet olisivat ihmisiä varten eikä ihmiset virkamiehiä varten. Ja yksi on sitten se, että niin kuin hyvinvointi on se, että me nähdään se, että ihmiset voi pahoin, on hirveä määrä mielenterveysongelmia. Jos tämä on paras, mihin tämä hyvinvointiyhteiskunta pystyy, niin meidän pitää siirtyä sitten seuraavaan parempaan. Hyvä. Kiitos. Kiitos kaikille panelisteille. Kiitos hyvä yleisö. Erittäin hyviä kysymyksiä. Olitte aktiivisia. Toivottavasti tästä panelista jäi teille jotakin sellaista eväitä, että kun on äänestyksessä, olette siellä kopissa, niin on helpompi antaa ääni sille omalle ehdokkaalle, kukahan sitten onkin. Kiitokset hyvä yleisö, kiitokset panelistille, panelisteille ja kaikille pieni paketti. Pogostan kyläradio.